Tervetuloa kuuntelemaan AI-avustajasta ja miten se auttaa sinun yritystäsi. AI-avustajan avulla voidaan tehostaa tietopankin käyttöä liiketoimintaprosesseissa. Se parantaa asiakaskokemusta tarjoamalla nopeita vastauksia ympäri vuorokauden, lisää myyntiä ja säästää henkilökustannuksissa. AI-tietopankin keskeiset ominaisuudet. 1. Tietopankki on tiedon varastointipaikka. Tietoa voi siirtää yksinkertaisena tekstinä, tiedostona tai verkkosivuston osoitteena. Jos yrityksellä on muuttuvaa tietoa, kannattaa se siirtää tietopankkiin verkkosivun osoitteena ja määrittää sen päivittyvän kerran päivässä. 2. Koulutettu AI-avustaja käyttää tietopankkia vuorovaikutuksissaan. Verkkosivuston muuttuvat tiedot AI-avustaja hyödyntää vastauksissa. 3. AI-avustajan avulla asiakkaat saavat nopeampia vastauksia, mikä parantaa asiakastyytyväisyyttä ja johtaa lisääntyneeseen myyntiin. 4. AI-avustaja hallitsee käytännössä kaikki yleisimmät kielet ja pystyy vastaamaan asiakkaiden kysymyksiin kaikilla kielillä. Tässä on AI-avustajan käytännön esimerkkejä. Hotelli et ravintola. Hyödyt. Monikielisyys. Nopea vastaus. Ympäri vuorokauden käytettävissä. Vapauttaa henkilökunnan aikaa. Esimerkki. Asiakas, onko teillä gluteenittomia vaihtoehtoja? AI-avustaja, kyllä, meillä on useita gluteenittomia vaihtoehtoja, kuten salaatti ja gluteeniton pasta. Voitko kertoa, minkä tyyppistä ruokaa etsit? Autokorjaamo. Hyödyt. Vähemmän puhelinsoittoja ratkaisee autokorjaamoiden yleisimmän ongelman nopeat vastaukset ympäri vuorokauden käytettävissä. Tehokkuuden lisääminen. Esimerkki. Asiakas, paljonko maksaa öljynvaihto? AI-avustaja, öljynvaihdon hinta on 80 €. Tämä sisältää öljyn ja suodattimen vaihdon. Haluatko varata ajan? Airbnb-vuokraaja. Hyödyt. Vähemmän puhelinsoittoja. Monikielisyys. Nopeat vastaukset. Ympäri vuorokauden käytettävissä. Asiakastyytyväisyys. Esimerkki. Asiakas, mikä on talon sääntöjen mukainen hiljaisuusaika? AI-avustaja, hiljaisuusaika on kello 22:07. Tämä auttaa varmistamaan rauhallisen ympäristön kaikille vieraille. Onko muuta, mitä haluaisit tietää? Matkatoimisto. Hyödyt. Vähemmän puhelinsoittoja, monikielisyys, nopeat vastaukset ympäri vuorokauden käytettävissä. Asiakastyytyväisyys. Esimerkki. Asiakas, miten voin peruuttaa varaukseni? AI-avustaja, peruutuskäytännöt vaihtelevat varauksen mukaan. Yleisesti ottaen voit peruuttaa 48 tuntia ennen lähtöä ilman kuluja. Voinko tarkistaa varauksesi tiedot? Nämä esimerkit havainnollistavat, kuinka AI-avustaja voi tehostaa asiakaspalvelua ja parantaa asiakkaiden kokemusta eri toimialoilla. Yhteenvetona voidaan todeta, että AI-avustaja on arvokas työkalu liiketoiminnan kehittämisessä ja asiakaspalvelun parantamisessa. Ota yhteyttä jo tänään.